Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa mukaan mun torstai-päivään. Ja jes, mä oon terve, ainakin vielä. Jos et kattonut eilistä vlogia, niin meillä on siis Petri flunssassa ja kotona. Ja mun pitäisi huomenna Nellan kanssa lähteä turnausreissulle. Pikkusen nyt tässä saa jännätä, että sairastunko vai ei, mutta tähän päivään nyt mä testaan, kun meni läheltä peli. Testaan ensimmäistä kertaa, siis oon mä ennenkin tänne parkkihalliin ajanut, mutta tajusin, nyt rupesi sataa vettä, niin mä tajusin, että niin, täällähän on täällä Kallentorialla tää parkkihalli. Ja siis mä voin ajaa auton tänne ja mä pääsen suoraan täältä hissillä salille. Ja käsittääkseni, onks tässäkin päässä hissi? On. Ei kun on. Siis mä pääsen suoraan salille tosta noin. Vitsi miten kävi. No tossahan lukeekin. Aa, ettäkö on hyvä. Mä en muuten koskaan laittanut autoa tänne päähän tätä parkkihallia. Siis miten täydellistä. Auto tuossa ja sitten vaan tästä. Parkkikellariikko, osuudesta tuo. En oo ikinä elämässäni mennyt tällä hissillä. Hihi, kerta se on ensimmäinenkin. Mut miten mahtava siis sä tuut talvipakkasilla, niin pääset suoraan autosta tänne Rokille. Ja siis mä oon tän salijäsenyyden Rokille saanut, mutta meillä ei oo siis mitään varsinaista yhteistyösopimusta. Ei oo siis mitään, että mun pitäisi tehdä jotain julkaisuja heille tai muuta vastaavaa, mutta ihan nyt niinku omaa kokemusta niitä sä jaan teille. Kattokaa nyt, vitsi miten hyvä. Nyt kun mä äänitän tätä voiceoveria, niin eletään maanantai-aamupäivää ja mun äänestä saattaa ehkä kuulla, että en oo ihan 100-prosenttisessa kunnossa. Palataan siihen vähän myöhemmin, mutta tässä mä oon 100-prosenttisessa kunnossa. Mä aloitan aina mun treenit cross-trainerillä. Mä teen 10 minuuttia tällä. Viikon toinen treeni. Ensimmäisenä trap bar deadlift, ja tää on mun ihan inhokkiliike. Mä inhoon tätä liikettä, mutta mä inhoon tätä sen takia, kun mä en jaksa tehdä tätä. Ja se on vaan pakko viedä itsensä epämukavuusalueelle, että sä kehityt. Ja ihan kevyillä painoilla, mutta siis musta tuntuu, että toi tanko itsessäänkin painaa jo niin paljon, että tää on niinku voitto, että siihen pystyy edes vähän laittaa painoja. Ja mä olin ihan hämmentynyt, kun nyt mulla on tuossa niinku 10 ja se meni ihan, no ei voi sanoa kevyesti, mutta siis se meni. No sit mä lisäsin noin 2,5, jotka mulla oli jo tuossa vieressä. Mutta musta tuntuu, että mä olisin jaksanut varmaan tehdä vähän isommilla painoilla. Ihan siis muutama kilo vielä olisi varmasti mennyt tuohon lisää. Ja mä päätinkin, että mä alan nyt tekemään silleen, että mä laitan sen verran painoja, että mä en jaksa 10 tehdä. Sitten jos mä jaksan tehdä 10, niin mä lisään siihen painoja. Ja sitten mä hinkkaan sillä painolla, kunnes mä saan sillä tehtyä 10. Ja sitten taas kun menee 10, niin sitten mä lisään siihen painoja. Ja teen sitten vaikka sen 7 tai 8. Yes, treeni tehty ja niin hyvä fiilis. Siis kyllä se on liikunta, mikä kannattaa, ja oli se sitten mitä tahansa, niin liikkukaa. Hyvä alku tähän päivään. Nyt kotia suihkuun syömään ja tekemään töitä. Kello on 1:15 ja just tietokoneelta nousin pois, sain uuden videon laitettua, niin josko tälle päivään nyt sitten vähän laittautuisi. I'm already lost, yeah. Päivä kahvit ja
missä ilmassa aivan mahtavassa vitsikollamme. Nella tuolla putsaa nappuloita ja sitten mä toin ton. Muistatteko, kun mä puhuin silloin siitä Smelvelli, että mä tilaan testin noille Nellan nappuloille, kun ne haisee ihan hirveelle. Niin, no en tiedä. Tää saatais ehkä toimia siinä tapauksessa, kun on ihan uudet nappulat, mutta kyllä nuo vaan haisee, vaikka on tätä käytetty. Mutta nyt mä hoksasin, että täällä luki, että recharge in the sun. Niin, mä toin tän nyt tähän aurinkoon, jos tää nyt jotenkin niinku... Eli? No se tarkoittaa sitä, että se tavallaan niinku latautuu uudestaan niinku auringossa. Tavallaan ne ominaisuudet niinku palautuu siihen. Niin, antaa nyt olla tässä ja otetaan sitä mukaan. No niin, nämä futiskamppeet saa jää tähän nyt tuulettumaan. Ja me lähdetään Nelsonin kanssa hakemaan Kiia ja Viian pari... Mihin se lensi tonne? Pari kaveria samalla koulusta kotiin. Minä olen. Nyt on käyty ostamassa eväät huomiselle reissulle ja wuhuu, vielä ollaan kaikki muut terveinä. Meillä on siis Petri flunssasena kotona, mutta vielä ainakin vaikuttaa hyvältä, että päästään Nellan kanssa reissuun. Ja siis pääasia, että Nella pääsee, jos mä nyt en pääsis, niin no, olisi tosi inhattavaa, mä haluan lähteä mukaan, mutta kun Hannella pääsee, niin that's the most important thing. Oi, mikä nätti auringonpaiste. Ihana. Ja äsken päivälliseksi, niin paistoin jauhelihaa ja sitten heippa! Paistoin jauhelihaa ja meinasin tehdä pastaa, mutta pasta oli loppu, niin teinkin riisiä. Ja sitten tein vaan semmosen mössön siitä ja laitoin cheddar-juustoa sinne sekaan. Eikö oliko se cheddar-juusto? No se oli jotain... Ei ollut Katja, kun se oli tuo toinen naapuri. Niin, vitsi, että tuli hyvää pitkästä aikaa. Niin kuin jauheliha, riisi ja sitten tommonen sulatejuusto. Mikä se nyt olikaan, niin mössö. Mukavaa vaihtelua. Meidän tulee tosi harvoin syötyä riisiä. Ja sitten jälkiruokakahvit naapurissa. Kahvilla käyty ja sitten me lähdettiin Nellan kanssa käymään ostamaan muutamia tarpeellisia asioita vielä viikonlopun turnausreissua varten. Ja mihinkäs muuallekaan kuin normaaliin. No niin, nyt päivä painuu iltaan. Mitä se kello? Pistää se auto käyntiin, niin nähdään paljon kelloa. Kello on 19.25. Käytiin, siis musta tuntuu, että mä nykyään käyn Vähävelejä Kallentorilla, mutta niin mä käynkin siellä tänään toista kertaa. Mutta tuo on niin kätevä, kun siinä on kaikki tossa. No joo, Nella halusi esitellä meidän, ottakaa mä vaihan 05:lle. Kaksi hammasharjaa sinne turnaukseen. Tommosia hammassarjakoteloita, näitä on pitänyt ostaa jo vaikka kuinka. Nella just, kun mä sanoin, että onko meillä tämmösiä, niin sitten Nella sanoi, että no ei meillä oo, kun mulla on aina jossain muovipussissa tai paperin sisälle käärittynä, niin nyt meillä on sitten nää hammassarjakotelot. Joskus otetaan kyllä niinku sähköhammassarjat mukaan, mutta kun mun mielestä jotenkin on kivempi ottaa niinku reissuun, niin ihan perinteiset hammassarjat. Onpa näitä. Mä otin testiin The Hair Project Heat Protection Spray. On ollut loppunut jo pitkään, niin nyt otin testiin. Jäädä mun turnaukseen menee varmaan koko purkki siellä. Tätä lähdettiin hakemaan nimenomaan, mutta kaikkea tarpeellista sieltä kyllä löytyi. Joo, tukka, futistukka minttiin. Ja sitten mä kävin ostaa itselleni Voltare Fortea, kun mä oon vähän käsikipiä. Taitaa olla niinkö... tulehtunut tämä mun käsiini. Joo. Torstai-iltana oli aivan mahtavat revontulet. Nää on kiinnottomia kuvia, mutta mä olin niin väsynyt, että tää video on kuvattu meidän makuuhuoneen ikkunasta sen jälkeen, kun Kiia huusi, että äiti, nyt pilvet tulee eteen. Mä äkkiä nousin ja työsin puhelimeen ikkunasta ulos, niin näkyy noissa pilvissä tommonen upea vihreä sävy. Mut joo, oli hienot revontulet, näin muiden kuvia. Ei vastoppa, koska on ettaanpa.
Sitten ollaan perjantaissa ja bussin nokka kohti Jyväskylää lähdettiin jalkapalloturnaukseen. Nella on terveenä, minä olin tässä vielä terveenä. Ja voin kertoa, että bussissa oli melkoisen kova ja hyvä tunnelma. Siis ai että, mahtavia tyttöjä kyllä koko joukkue täynnä. Joo, bussimatka sujuu nopeasti ja sitten kun päästiin tuonne Jyväskylään, majoituttiin eräällä koululla, niin viikonloppu meni niin vauhikkaasti, että tässä taitaa olla ainut pätkä, mitä ei kun hei, kuvasin mä seuraavana päivänä pikkupätkän, näyttäisin kohta. Luokissa nukuttiin kahdessa eri luokassa, kun toinen porukka joutui herään kentille vähän aikaisemmin aamulla, että sitten toiset saa nukkua vähän myöhempään, mutta joo, oli taas kivaa. Mä jotenkin ihan tykkään tuosta koulumajoitusjutusta ja tuolla, kun saa olla joukkueen mukana, tuo on tosi mukavaa. Ja sitten nyt ensimmäistä kertaa mentiin joukkueen kanssa bussilla, niin tää oli kyllä erittäin kätevä ja helppo tapa. Kaikki oli sitten samaan aikaan samassa paikassa. Ja joo, kiva viikonloppu oli. Taas sai jännätä monta peliä. Viikonloppu meni vauhilla. Tässä ollaan jo kotimatkalla. Me pysähyttiin, mikä sitä oli, kauppakeskus Seppä. Joo, Seppä. Hamppareilla, kun pizzalla, pizzabuffetissa, tai muut meni buffettiin. Ja mä olin siis niin täynnä lounasta. Mä söin lihapullia ja perunamuusia niin hirveästi, että mulla ei ollut yhtään nälkä. Mä kävin sitten hakemaan vähän sipsiä ja karkkia kaupasta. Kotimatka meni kans tosi joutuisasti ja kattokaa tätä auringonlaskua, siis miten upea, ai että, pikku fotopomppaus siinä, kiitos. Kotia, Petri ja Rasse tuli hakemaan meidät. Ja sitten ollaan täällä oman kodin rauhassa, maanantai-aamupäivää, ja en tiedä kuuleeko äänestä, mutta kyllä mun niinku ennustukset piti paikkaansa. Nimittäin ei ole ihan 100-prosenttinen olo. Mä olin eilen koko päivän mä olin niin kuin kanttu vei. Onneksi joukkue meni, tai mentiin niin kuin bussilla joukkueen kanssa tonne turnaukseen. Ja mä mietinkin, että vitsi, jos olisi pitänyt tuolta asti, oltiin siis Jyväskylässä, niin vitsi, jos olisi sieltä asti pitänyt ajaa kotia, niin en olisi kyllä jaksanut. Nyt on aika semmoinen niin kuin reissussa rähjääntynyt olo ja puolikuntoinen olo, mutta mä toivon, että tämä menee nyt ihan nopsaa ohi, mutta miksi musta tuntuu, että mä oon niin kuin koko ajan jossain pikkutauissa, tai kun ei tule edes kunnolla päälle, mutta just semmoinen, että eikö mä just ollut flunssassa? Ei hyvänä aika. No, mä toivon, että tämä menee äkkiä ohi, että pääsee käymään salilla ja portaissa ja treenaamaan ja elää normaalia elämää. Tälle päivään mun suunnitelmat on ottaa hyvin rennosti, kun mä saan tehtyä ton videon, mä luulen, että mä vaan pötköttelen ja koitan toipua tästä nyt mahdollisimman nopeasti, joten hyvin mahdollista, että huomenna ei tule vlogia, koska minä en voi kovin hyvin tänään. Mutta katsotaan. Jos ei nähdä huomenna, niin te tiedätte, että mä toivon täällä tästä orastavasta flunssasta ottaa päästä. Mutta mä en halua lopettaa tähän tätä vlogia, että mä ottaa päästä, koska oli ihana päästä taas kerran tyttöjen mukaan ja seuraamaan tyttöjen futista. Ja oli ihana nähdä, miten tytöillä on niinku mahtava yhteishenki ja niinku niin hyvä toi joukkue. Ihania tyttöjä joukkue täynnä. Mut joo, mä toivon, että nyt jos mä malttaisin tänään levätä, niin mä heräisin huomenna sitten silleen, että mulla on oikeasti hyvä olo ja niin kuin energiaa tehdä asioita.
Jos me ei nähdä huomenna, niin mä oon etukäteen jo pahoillani, mutta ylihuomenna sitten viimeistään. Moikka!